Minä olen Tarmo Toikkanen ja Aalto-yliopistossa tutkijana. Ensi syksynä uusi OPSI tuo peruskouluun ohjelmoinnin ja automatisointi ajattelua. Huolestuttaako pikkasen? Ihan turhaan. Ohjelmointi on itse asiassa hämmästyttävän helppoa, hauskaa ja motivoivaa. Siihen kykenee jo 3-vuotias nykyisillä helpoilla graafisilla välineillä. Koodaus työskentelyvälineenä tukee erinomaisen hyvin oppilaiden luovuutta, itsensä ilmaisua ja ajattelun taitojen kehittymistä. Rakensimme massiivisen avoimen verkkokurssin talkovoimin. Tähän koodipenen muokkiin ilmoittautui 1300 opettajaa ja 471 heistä läpäisi 6-viikkoisen kurssin ja he ovat nyt valmiita ohjelmoinnin pedagogisia ammattilaisia. Mutta miksi lopettaa, kun kerran toimii hyvin? Koodiopinen MOOC tulee taas entistä parempana. Tässä meidän maksuttomassa verkkokurssissa sinä saat käytännön ohjelmointitaidot sekä pedagogiset valmiudet ottaa opetuksen työvälineeksi kaikkeen opetukseesi. Tarjoamme 4 erillistä linjaa. Scratch Junior esiopetukseen ja alkuopetukseen, Scratch alakouluun, Racket ja Python yläkouluun. Kuunnellaanpa seuraavaksi terveiset viime syksyn MOOCin linjavetäjiltä. Hei! Olen Tero Toivanen, erityisluokan opettaja ja TVT-kehittäjäkouluttaja Kilonpuiston koulusta Espoosta. Koodiapinen MOOCissa vedän Scratch-linjaa, joka on suunnattu 3-6 luokkien opettajille. Scratch on opetussuunnitelman edellyttämä graafinen ohjelmointiympäristö. Kurssille tarvitset vain tietokoneen ja internetyhteyden, mitään ei tarvitse ladata omalle koneelle. Jos olet valmis vähän kokeilemaan, voit suorittaa kurssin myös iPadilla Pyonkee-sovelluksen avulla. Viime syksynä vedimme hyvällä menestyksellä ensimmäisen koodiaattinen MOOCin ja sen kohtana omalta kohdaltani olivat opettajien tekemät ja jakamat omat projektit koodiaattinen studiossa scratch.mit.edu-sivustolla. Sarolla kerralla haluan tukea vielä paremmin opettajia läpäisemään kurssin ja saamaan eväät ohjelmoinnin opettamiselle oppilaille. Tervetuloa mukaan! Scratchilla ohjelmointi on helppoa ja hauskaa! Mä oon Partasen Tiina ja vedän tuossa koodiaapinen MOOCissa Racket-linjaa. Nyt kevään aikana niin tutustutaan tosiaan Racket-ohjelmointiin. Se on lausekielistä ohjelmointia ja se on hyvin soveltuvaa yläkoululaisille. Ja materiaalissa käydään läpi semmoisia tehtäviä, mitä voisi oikeastikin oppilaiden kanssa luokassa koodata. Kooditehtävät on ehkä eniten matematiikkaan painottuvia, johtuu siitä, että mä oon itse matikisti, mutta niitä voi myös soveltaa niin alaspäin alakoululaisille kuin sitten muihinkin oppiaineisiin, esimerkiksi kuvaamataitoon. Kurssilla lähestytään ohjelmointia algoritmisen ajattelun tai laskennallisen ajattelun näkökulmasta, eli mistä sellaisista asioista, jotka on kaikille ohjelmointikielille samoja. Siellä tulee myös paljon ohjelmointisanastoa ja ohjelmointikäsitteitä. Kurssi ei kuitenkaan vaadi mitään lähtötietoja, mutta siinä tulee aika paljon asiaa 8 viikon aikana, eli paljon on asiaa, mutta myöskin se on yritetty pureskella semmoisiksi sopiviksi paloiksi. Kurssi koostuu luentovideoista, harjoitustehtävistä, joissa on myös malliratkaisut, ja sitten palautettavista viikkotehtävistä, joissa itse pääset koodaamaan. Tässä nähdäänkin, miten porukka on viime syksyllä onnistunut jakamaan ongelman osiin, kuten näistä hienoista Racket-koodauksella koodatuista kuvista näkee. Kurssilaiset oppivat myös abstrahoimaan ongelman muuttujen funktioiden avulla ja tekemään ehtoja ja valintalauseita. Ja tässä nähdään hienoja animaatioita ja piilokuvia, jotka on tehty juuri näin. Ja viimeisellä viikolla pääsimme myöskin hieman leikkimään koodilla ja katsomme, mitä Racket Turtle saa aikaan silmukoiden avulla. Katsotaan, mitä tämä kevään kurssi saa aikaan. Nähdään siellä. Hei kaikki! Olen Vuokko Kangas, luokanlehtori, matematiikan opettaja Oulun normaalikoulusta. Tällä hetkellä työskentelin perusasteella 1-6 ja opetan ensimmäistä luokkaa. Täällä koodiaapisessa vedän Scratch Junior-kurssia,
joka soveltuu erinomaisesti alkuopetukseen lapsille, jotka eivät osaa vielä lukea, mutta ihmeellisesti se innostaa myös paljon isompia oppilaita, jopa aikuisia. Scratch Juniorin suorittaaksesi tarvitset iPad tai Android-tabletin. Kurssi on suunnattu erikoisesti opettajille, mutta totta kai tästä voi oppia koodaamista kaikki muutkin, toivon mukaan. Viime syksyn beta-kurssilla kootuille Padlet-seinille tuli aivan valtavan hienoja oivalluksia siitä, kuinka koodaus todellakin tukee kaikkia laaja-alaisen osaamisen taitoja, on niin kuin nakutettu tähän uuteen OPSiin. Viime syksynä, vasta viimeisellä viikolla, kävi ilmi, ettei Scratch Junioria pystynyt jakamaan millään tavalla Android-tableteilla. Mutta nyt onneksi on tullut uusi päivitys ja nyt tuo Android-jakaminen myös onnistuu. Lisäksi uutuutena kevään kurssilla on vertaispalautejärjestelmä. Saatte jossain vaiheessa kurssia antaa kavereille palautetta ja tietenkin saatte itsekin toisilta palautetta. Se varmasti innostaa tekemään vielä parempaa koodia. Tervetuloa onnistumaan ja innostumaan Scratch Junior-koodauksen parissa. Tervetuloa! No niin, moikka! Mun nimi on Arto Vihavainen ja mä oon töissä Helsingin yliopistolla, missä opetan ja tutkin ohjelmointia. Mä oon yksi tämän uuden Python-osion vastuuopettajista, mitä on rakennettu yhdessä Innokas-verkoston ja Aalto-yliopiston kanssa. Python-osio on ensisijaisesti tarkoitettu yläkoulun opettajille, mutta mukaan saa tietenkin tulla kaikki ohjelmoinnista kiinnostuneet. Toi materiaali tulee olemaan verkossa, missä myös on harjoitustehtäviä suoraan siellä materiaalin sivuilla, joten kurssin alkuun ei ainakaan tarvita minkäänlaisia asennuksia omalle koneelle. Sitten kun edetään kurssilla, niin tietenkin annetaan lisää ohjeita. Oikein mahtavaa, että olette kiinnostunut tästä ja tervetuloa mukaan! Koodioppinen MOOC eli ohjelmoinnin opetuksen maksuton verkkokurssi alkaa 22. helmikuuta 2016 ja kestää 5-11 viikkoa linjasta riippuen. Kurssi on siis maksuton ja avoin kaikille aiheista kiinnostuneille, vaikka tietysti peruskoulun opettajat ovat se keskeinen kohderyhmä, joille kurssimateriaalit on nimenomaisesti tehty. Tervetuloa mukaan!